Who did this work? I did this. Okay. So, I did. You're in way over your head. Remonttiapua ohjelmassa tiistaisin autetaan keskeneräisiä projekteja loppuun. What the heck is going on here? Come on, it's yours. Congratulations. Tiistaisin nelosella nähtävän Huvila ja Huussi -ohjelman yksityiskohtia nähdään aina keskiviikkoisin 7:30. Joo. Mä olen Chavit. Yhdistää kaksi ehkä maailman kamalinta sävyä yhteen. Tämä oli kaikkein halvimmat maalit silloin. Tämä on tosi hyvä. Tämä on tosi hyvä. Jim. 8:00 Jim keskittyy asiaviihteeseen. Maanantaisin. Uskomattomia selviytymistarinoita kaikkialta maailmasta. Amazingly he climbs out. Ja keskiviikkoisin. Autoilun magasiiniohjelma Fifth Gear. Until today, I had never driven. Omalla ajalla voi myös katsoa kiehtovia dokumentteja. Dokumentteja tästä maailmasta joka ilta 9:00. 10:00 Jim tarjoaa viihdettä tosi elämästä. Hurjia poliisivideoita maanantaisin. Hot Rod -autoja keskiviikkoisin. Ja torstaisin vihdoin Suomessa. Ultimate Fighter. Hurjassa suosiossa oleva vapaa-ottelu saapuu Suomeen, kun menestynyt reality-sarja Ultimate Fighter valloittaa Jimin. 16 vapaa-ottelijaa kamppailee toisiaan vastaan. Tähtäimessään 6-numeroinen ottelusopimus. Miehet muuttavat asumaan yhteen ja suorittavat rankkoja tehtäviä. Ja samalla pinna kiristyy. Asiat selvitetään lopuksi vapaa-otteluhäkissä, josta häviäjät saavat ryömiä kotiinsa ja viimeiseksi pystyyn jäänyt saa tittelin. Ultimate Fighter. Kahjot ninjat. Ninja kokelaat syöksyvät esteradalle kukin omalla vuorollaan ja tehtävät totta kai vaikeutuvat kisan edetessä. Kahjot ninjat. Maanantaista torstaihin 11:00. Kaikki tämä ja paljon muuta, kun Jimillä nautitaan omasta ajasta. Liity nyt Club 4 -mobiileen ja saat Marikon upean hitin aitona soittoäänenä kännykkääsi. Tilaa Marikon Unstoppable -soittoäänneksi lähettämällä Mariko tekstiviestinä numeroon 17286. Tilaa heti lähettämällä Mariko numeroon 17286 ja liity Club 4 -mobiileen. 4 -mobiile. Asics testaa askeleesi. Tule sinäkin Asics-klinikalle Intersporttiin testaamaan uudet Asics -juoksu- ja kävelykengät. Fysioterapeutti analysoi ilmaiseksi askelluksesi ja valitsee sinulle oikeat kengät. Tämä uusi Gel 3000 on minun valintani. Asics-klinikalta maailman paras juoksukenkä Gel Nimbus ja muut Runners World-palkitut Asics-kengät. Tule sinäkin Intersporttiin valitsemaan oma Asics-suosikkisi. Why the heart won't lie.
Outletissa on nyt käynnissä suuri varaston tyhjennys. Merkkitavaraa lähtee nyt aivan järjettömän halvalla. Kuten esimerkiksi tämä Philipsin 26 tuuman HD-valmis televisio nyt vain 499 euroa. Ja tallentava Maximum Digiboxi lähtee nyt alle 250. Gigantti. Se nyt vaan on tyhmää maksaa liikaa. Kurbisal on rohdosvalmiste lieviin eturauhasvaivoihin miehille. Vain yksi kapseli päivässä. Apteekeista ja luontaistuotekaupoista. Liity nyt Club Zediin ja päivitä kännykkäsi aidolla Tyyne-soittoäänellä. Tilaa Tyynen upea Pimpeli-pom lähettämällä tekstiviesti Pimpeli numeroon 173317. Tai tilaa ihastuttava Tahdon olla sulle hellä lähettämällä Tahdon tekstiviestinä numeroon 173317. Lähetä siis Pimpeli tai Tahdon tekstiviestinä numeroon 173317. Tilaa nyt numerosta 173317 ja liityt Club Zediin. Sen Janikin, joka tavoittelee jo neljättä mestaruutta. Onko se jo varmistunut, Markku? No mikään ei ole varmaa ennen kuin se viimeinen laji ja viimeinen suorittaja on hommansa tehnyt, mutta sanottaisiko näin, että jolle hän nyt itseään kolhi, niin kyllä se aika lailla plakkarissa on. Hyvätasoinen kisa ollut kaiken kaikkiaan, etenkin kärki on ollut joka lajissa timantin kova. On, ja tämä tukkipunnerus oli semmoista herkkua, että sitä enää maailmallakaan ihan joka päivä. Mun täytyy sanoa, että en olisi uskonut, että mies on siinä kunnossa. Harmittaa vähän, että se 80 jäi sillä lailla pikkasta vaille, mutta onhan siinä voimaa. Mutta Ilkka, lajin tuleva...